No niin, morjesta. Tämmönen oikein hyvä kommentti oli tullutkin aikaisempaan videoon. Mikä teillä erottaa muista yrityksistä, ketkä pyörii samalla alalla, kuten työntekijöiden edut? Ja rehdisti kysy tässä, tingitäänkö teidän yrityksen mistään, jotta voitaisiin voittaa urakkaa? Jossain firmoissa voidaankin tinkiä jopa työntekijöiden lakisääteisistä oikeuksista, jotta nimenomaan saadaan hintaa alas. Työntekijät ehkä sitten kokee, että täällä on asiat vähän persillä. Ja mä nimenomaan Pakkaribossen perustajana haluan, että meillä ei tollasta kenenkään tarvitse sanoa. Että se on suorastaan tämmöinen periaatekysymys. Eli vähän niin kuin tämmöinen suorastaan kunnianhimo, että haluan, että ollaan parhaita. Ja onnistutaan joka osa-alueessa ja yksi niistä osa-alueista. Ja todella tärkeä on nimenomaan sitten työntekijöiden viihtyvyys ja kokemus tästä yrityksestä. Ja miten mä sitä sitten toteutan, miten Pakkaribossissa toteutetaan, täytyy muistaa, että tosiaan mun lisäksi tässä on 4 muuta osakasta, joista sitten osa on myös ihan tämän firman työntekijöinä ja meillä ei ole muita työntekijöitä tällä hetkellä, mutta joskus tulevaisuudessa voi ollakin sitten työntekijöitä, muitakin kuin me osakkaat, firman omistajat, mutta jo kun heidän kanssa keskustelin tästä mun firma-ideasta ja siitä, että haluaisiko ne lähteä mukaan, niin mä jo silloin näitä samoja periaatteita esittelin heille ja halusin vakuuttaa sitten siitä, että on ehkä vörttiä lähteä tähän firmaan mukaan. Ja ensimmäinen niistä periaatteista on se, että meillä tehdään asiat lain mukaisesti. Eli tunnen aika kattavasti lainsäädäntöä, mikä koskee työnantajia ja myös työntekijöitä, ja on todennut, että sitä on varsin helppo noudattaa, että miksi ihmeessä ei noudatettaisi sitä, niinhän totta kai kuuluu tehdä ja valitettavan paljon on työnantajia, jotka ei sitä lakia noudata. Toinen asia on se, että työntekijöillä on vaikuttamisen mahdollisuus. Ja se on oikeastaan tosi tärkeä asia. Se on tutkimustenkin mukaan asia, mikä vaikuttaa työssä viihtyvyyteen. Ja meillähän se näkyy just siinä, että me tietysti tehdään porukalla päätöksiä. Et se nyt on siitä, että kun kaikki firman työntekijät on myös osakkaita, mutta mä en näe, että miksi ei olisi mahdollista, vaikka ulkopuolisia työntekijöitä tulisikin, niin tehdä edelleen niitä päätöksiä porukalla ja osallistaa työntekijöitä halukkuuden mukaan siihen asioista päättämiseen. Ja yksi semmoinen oikein merkittävä asia, mihin nimenomaan kaikki pääsee vaikuttamaan, niin on se, että minkälainen pakkari me hommataan. Mikä on alusta, onko se Scania vai Volvo vai vaikka joku Iveco, mikä se pakkari on, MTM, se on aika monen suosikki, mutta ehkä joku Joappikin voisi jollekin maistua. Minkälaiset varusteet, otanko me sinne ilmastoidut premium-penkit, otanko me jääkaappia sinne, otetaanko me isompi vai pienempi toi keskinäyttö, on kaikki siis asioita, mitä me sitten porukalla siellä pohditaan. Työntekijät siis pääsee tosi paljon vaikuttaa niihin asioihin, jotka koskettaa heitä eniten. Kolmas semmoinen asia on, että työturvallisuuteen ja työhyvinvointiin satsataan. Eli lakisääteisesti ihan totta kai työnantajan pitää yhteistyössä työntekijöiden kanssa sitä työturvallisuutta kehittää. Me halutaan, että kaikki pääsee ehjänä töistä kotiin. Mutta meillä onkin tehty tämmöinen minä olen tehnyt oikein perusteellista tällaista työturvallisuuden toimintaohjelmaa. Ja siinä työturvallisuusasiassa, miten me niitä hoidetaan, niin näkyy se, että niitä asioita tekee ihmiset, jotka tietää siitä työstä jotain. Eli me kaikki työturvallisuusohjeet ja toimintaohjelma niin tehdään siitä pakkarikuskin näkökulmasta. Me ollaan nähty, mitä se työ on, me tiedetään, mitä vaaroja siinä on. On itse asiassa tutkittukin niitä vaaroja. Ja näiden kaikkien pohjalta on pystytty tekemään mun mielestä käytännönläheinen ja helposti noudatettava toimintaohjelma sekä työturvallisuusohjeet. Ja työhyvinvointiin myös satsataan. Meillä on työterveyshuolto, tarjoaa muutakin kuin lakisääteistä palvelua, eli siellä on tätä sairaanhoidollista palvelua myös tarjolla. Ja työterveyshuoltokumppanin kanssa niin ollaan siihen hyvinvointiin satsattu ennaltaehkäisevästi. Eli tältä alaltahan on monet siirtynyt muihin hommiin sen takia, että paikat kipeytyy, polvet, olkapäät. Niin meillä on nyt otettu se lähtökohta, että sitä vastaan ehkä pystytään taistelemaan, että se työkyky
häviää ennenaikaisesti. Et jos tätä hommaa haluaa tehdä pitkälle, niin silloin meidän pitää pyrkiä siihen, että sitä on mahdollista tehdä pitkälle, että ei paikat kipeydy. Niin tarkoittaa sitä, että meillä on vaikka työfyssarin kanssa tehty selvitystä, mitä niin kuin tarvii tehdä, jotta se työkyky pysyisi yllä. No 4. homma on se, että me tehdään tätä hommaa intohimoisesti. Me ajetaan roskia intohimoisesti. Me ollaan pakkarikoskea intohimoisesti, eikä me haluta eikä pyritä olemaan mitään ylimääräistä. Et kaikki se tehdään tietysti, mikä on pakollista tehdä, mutta ei mitään muuta. Eli me vaan niin kuin ajetaan roskiin. Meillä on tosi hyvä henki siinä. Me puhutaan samaa kieltä. Meitä kiinnostaa pääsääntöisesti samat asiat siinä roska-ajossa ja motivoi pääsääntöisesti samat asiat siinä roska-ajossa. Ja me tehdään sitä sellaisella porukalla, että me halutaan tehdä niitä ripeästi ja laadukkaasti niitä hommia. Se on kaikkien se tahtotila. Ja se tarkoittaa, että tässä tehdään niin kuin hyvällä porukalla, hyvällä tiimityöllä tätä hommaa. Ja mun mielestä se on tosi iso juttu, että jos vaan niin kuin istuu tähän porukkaan, niin kyllä tässä sitten viihtyy, koska kaikilla on se sama tekemisen meininki. Ja sitten 5. asia on tämmöinen, että me oikeastaan perustaessa jo oltiin vähän niin kuin sillä ajatuksella, että kun me nimenomaan intohimolla tehdään näitä hommia ja tehdään näitä hyvin, niin miksei me sitten myös otettaisi sitä rahallista hyötyä itsellemme. Ja sitten toisaalta, miksei Pakkariposse palkitsisi niitä tekijöitä, jotka sen tuloksen saavat aikaan. Eli en mä tätä firmaa pistänyt pystyyn sen takia, että mä pääsen kääriin hyvät massit ja muuttaa sinne etelä-auringon alle, soittelee ohjeita työntekijöille. Vaan me ollaan perustettu porukalla, jotta me päästään sitten jakamaan niitä hyvän työn, sen intohimo ja kiinnostuksen, kaiken hommatun tiedon ja hedelmän. Ja se voi sitten näkyä esimerkiksi siinä, että palkkaus on ainakin asiallinen. Se on tietysti lainmukainen, mutta se saattaa olla sitä vähän enemmänkin tässä firmassa. Eli se semmoinen rahallinen puoli on kyllä myös varmasti houkutteleva tekijä Pakkaripossessa. Mutta tämmöisiä seikkoja, ja ehkä herää kysymys, että pääseekö meille töihin, niin tällä hetkellä just niin kuin nyt kun tätä tässä kuvaa, niin tilanne on se, että ei pääse. Mutta en mä siitä sitten sen tarkemmin ehkä rupea puhua, koska tilanteet kuitenkin vaihtelee ja sitten jos meillä tulee tarvetta, niin kyllä me varmaan siinä kohtaa laitetaan jotain ilmoitusta meidän nettisivuille tai mä teen somessa siitä videoa, mutta just nyt on tosiaan tilanne se, että meillä on riittävästi tekijöitä töissä, mutta kuten sanoin, niin tilanteet voi muuttua. Vielä kun oli kysymys, että tingitäänkö meidän yritykset mistä, että sitä hintaa saadaan alemmaksi, niin ei tingitä. Ja nyt kun mä oon tässä näitä asioita kertonut, niin on ehkä helppo ymmärtää, että miksi ei tingitä. Siksi, koska me halutaan olla just se paras firma. Ja siihen me ei päästä, jos me ruvetaan tinkimään sieltä työntekijöiden oikeuksista. Kyllä se sitten, tai mistään muustakaan. Et ei todennäköisesti se firma ole kovin hyvä kenenkään mielestä, jos ne autot on huonossa kunnossa tai jotain vanhoja raatoja tai tosiaan palkkoja ei makseta oikein tai ajalla. Niin ei tosiaan tingitä. Ja se on niin kuin mulle, niin kuin alussa sanoin, niin se periaate, että me ollaan niin kuin parhaita ja siihen ei pääse, jos tinkii jostakin. Et kyllä se hinta pitää muulla tavalla saada oikeanlaiseksi kuin sieltä työntekijöiden ja mistään muustakaan tärkeästä tinkimällä. Mutta tämmöinen vastaus tähän kommenttiin. Lisää kommentteja vaan tonne kommenttikenttään. Palataan astialle, se on morjesta, moi!